No terves. Nyt ollaan tällä kertaa Viatin alla maastoutuneena. Jos katsoitte tuota edellistä videota, niin missä korjasin polttoainevuodon, niin siellä oli sivuvaikutuksia vielä. Se on tuon yhden vesiletkun pehmittelyssä sen näköiseksi, että se varmaan kohta puhkee. Ja vaihdetaan se letko. Niin kun katsotaan tänne alle, niin täällä on tämmönen. Ei oikein mikä tää on. Tässä varmaan, olisiko tässä joku öljyjäähdytin kierto tässä öljysuodattimen jalassa. Niin tää letku on jotenkin ihmeellisen turvonnut ja tämmönen pehmeä. Tuossa on joku pullistumakin tuossa. Se varmaan tuosta kohta puhkee. Ja laitetaan tähän uusi letku, niin ei sitten käy katastrofia koneelle. Paljonhan tuota vielä tulee. Joo. Tämän näköinen letku. No, tää on jotenkin pullistunut tästä kohtaa. Se olisi varmaan kohta puhjennut. Se polttoaine tippui suoraan tähän letkun päälle. Tähän ei tietenkään alkuperäistä letkua saa, mutta pitää viritellä jotain. Piltimasta löytyi tällainen mutkapätkä, niin eiköhän tästä saa jotain tehtyä. Ja laitetaan niinku tuosta poikki ja jatkopala tähän näin. Kääntyy molemmat päät noin päin. Lyhennellään toista puolta. Jostain tosta. Tuo jostain tuolta. Näin. Noin. Ja nyt siinä on sitten letku. Siinä nyt on 1 liitos enemmän kuin alkuperäisessä, mutta ei se nyt menoa haittaa. Otetaan nesteet sisään. Laitetaan saman tien uudet nesteet ihan. Tässä on valmista tavaraa, sen kun kaataan sekaan. Tästä sekoitellaan lisää. Hän on nyt täysvahvaa, niin puolet vettä ja puolet glykolia, niin saadaan sopivaa seosta. Sitä nyt lähtee auki. Ja sitten taas kaadetaan sinne. Ja yli jo. Ainakin on täynnä.
Seuraavaksi käytetään konetta ja sitten pitää avata tämä ilmaruuvi, että lämmityslaitteesta tulee ilmakuplat pois. Eikä se on aika hyvä